No hei hei, hyvää peliperjantaita kaikille. Tervetuloa seuraamaan peliperjantaissa peliä Kolasten SM-kilpailusta, joka pelattiin tässä lokakuun lopulla Olarissa Espossa. Ja sieltä katsotaan B-ikäsarjaa tänään. Ja sieltä valitaan kisan kulta- ja hopeametallistin välinen peli. Eli katsotaan Eino Pölkin ja Anton Impivaaran peli. Eino Pölki edustaa Etelä-Vantaa shakkikerhoa ja Anton Impivaara taas Turun Työväen shakkikerhoa. Ja tässä oli nyt suunnilleen ne kisan, tai tämän ikäsarjan parhaimmat vastassa. En aloitti D4, hän usein täältä pelaakin. Ja tämä peli menee nopeasti tällaiseen vaihto kuningatar gambittiin, joka on sellainen, että otetaan normaalisti, tai vähän niin kuin normaalin näköistä peliä, otetaan upseereita kehitykseen nopeasti ja tehokkaasti. Vähän vaihdellaan nappulaa ja ratsu F6. Ja tässä valkee pelaa on usein pelannut tässä H3 sillä idealla, että saadaan toi lähetille paikka tonne H2, et ei välttämättä ihan pelkästään vaan henkireikää kuninkaalle, kun tekee tornituksen, vaan jos tässä tulisi nyt vaikka tornitus, niin musta voisi pelata ratsu H5 ja yrittää vaihtaa. Tätä on pelattu kyllä tätä muunnelmaa. Niin valkee pelaa tässä H3. Ja sitten musta teki tornituksen tässä. Ja tällaisia pelejä tässä on noin parisen sataa on tullut tornituksen jälkeen pelattu. Tosin nyt siirtovaihdolla niin tässä on enemmänkin vielä. Ja täällä on kovia pelaajia pelannut. On Abdusator valkeilla ja Guges mustilla ja näin. Fressinetti, Jan Gustafsson, Jan on tuttu tuolta CES-piste, tai tuolta kommentaattorin puolelta. Ja näin. Valkee pelaa torni B1. Valkee alkaa tehdä tämmöistä vähemmistöhyökkäystä, joka tarkoittaa, että me hyökätään sieltä puolelta lautaa sotilaalla, missä meillä on vähemmän niitä kuin vastustajalla. Täällä on mustalla niin kuin 4 sotilasta kuningatar puolella, valkeilla on vaan 3. Valkee lähtee hyökkää ja vaikka siellä on sotilaat vähemmän ja yrittää päästä niitä sotilaita uhkaamaan ja voittamaan. Ja sitten myöhemmin valkee yrittää sitten voittaa näillä enemmistö sotilailla, sit jos sieltä saisi voitettua. Tässä tuli A5. Tälle on vielä pelattu paljon. Ja nyt periaatteessa valkee haluaisi pelata A3 ja sitten B4. Se on periaatteessa mitä haluaisi. Mutta jos tulee A3, niin musta voi vähän ehkä hieman ilkeästikin niin pelata halutessaan A4 itse. Ja nyt me ei päästä pelaamaan. Jos tulisi B4, niin voi tehdä ohesta lyön, niin toivottavasti kaikki muistaa. Ja tää olisi hyvä mustalle. Niin nyt sitten jos tulee daami C2, niin tässä voi pelata joko daami A5 tai sotilas B5. Molemmat on mahdollisia. Ja jos tulee daami A5, niin sillä lailla on muun muassa pelannut toi Bent Larsen Boris Baskia vastaan muutama vuosi sitten. Vuonna 1979. Shakki on kyllä silleen mahtava peli, että voi päästä aina takaisin näihin vanhoihin klassikoihin. Ja mitä on ennen pelattu, pelata nykyään. Ja näin, että ne vähän kiertelee ne noi tommoset muotijutut. Niin yritän tässä valaistusta vähän muuttaa, mutta vähän vaikeeta. No. Ehkä me jollain näillä mennään. Tosta vaikka. No niin. Elikkä ja myös tietysti B5 voi pelata. Jos B5 pelaa, niin tässä on niinku tavallaan se, että mustalla on yksi heikkous, joka on tää C6. Ja tässä on kyllä valkea edistyä. Musta idea usein on tulla ratsulla tuonne C4 ja siihen jämähtää tavallaan. Että sitten se pysyy siinä. No, pelissä tuli tämmönen daami C2. Se tavallaan estää ton A4 ovelasti, koska se voidaan lyödä pois. Ja sit toisaalta ehkä valkeen idean A3 ja B4 tai suoraan B4 jossain muun, missä ratsu tuli B6. Tälle on vielä Fressinet Gustafsson mennyt ja näin. Sotilas B3 tullaan uhkaan näitä ruutuja. Estetään se eteneminen tai tuon ratsun tulla tonne ja nyt ei A4 oikein voi pelata. Mutta toisaalta se heikentää näitä tummia ruutuja täällä näin. Et esimerkiksi lähetillä aika hyvä diagonaali täällä avoimena. Lähetti D6 tuli. Se on jo sitten, nämä on tullut kolmisen peliä löytyy kannasta ja kun se lyödään, niin siitä löytyy vielä vähemmän.
tässä on tullut lähettien 5. Se näyttää sillä loogiselta, että musta ehkä ei halua vaihtaa, koska sitten tulisi aika hyvä keskustaa, hyvä tilanne valkeelle. Niin sitten lähdetään ehkä ratsulla pois. Ja sitten, mitäs toi Gustafsson Fresinetissä, siinä tuli ratsu E5, eli sekin on semmoinen ihan mielenkiintoinen. Tasan se päättyi kuitenkin. Tässä valkea löi, ehkä hieman tuommoinen vaatimaton, jos miettii, että haluaisi pelata etua. Ja valkea tulee tänne kuningatar puolelle. Musta pelata ratsu E4 hyvin tyypillistä, kun tää on tämmönen puoliavoin linja, niin sinne me sitä ratsua laitetaan. Se voisi lyödä nytte. Olisi ehkä voinutkin lyödä. Ja nyt jos se lyö tornilla, niin sitten se vähän tornia pikkasen sinne ehkä jumiin. Ratsu E5 jälkeen se on vähän sinne jumissa. Ja sitten taas, jos lyö sotilaalla, niin sitten tässä valkea voi pidemmän päälle yrittää hyödyntää sitä, että se, jos se saa täällä näin ton sotilaan jotenkin lyömään jonnekin, niin sitten sillä on vapaa sotilas jo täällä. Että tämäkin on ehkä valkealle vähän miellyttävämpi pelata. Tällä olisi ehkä voinut valkea pelata. Tuli ratsu E5 sen sijaan. Ratsu lyö C3, daami lyö C3 ja ratsu D7. Musta on tämmöisellä rauhanpiippu meiningillä, eli yritetään vaan vaihtaa upseerit ja mennä kohti tasapeliä. Tasapeli auoista satamaa. Ja daami löi ja tää on hyvin tasasta. Tässä olisi voinut valkea ehkä ensin pelata A4 ja sitten ehkä myöhemmin B4. Mutta valkea pääsi heti B4. Ja nyt tässä on se, että valkea haluaa yrittää hyökätä tuon B7 kimppuun, mutta toisaalta mustalla on taas sitten täällä tää A2 heikkous. Että tää menee aika lailla +/-0. Nää heikkoudet. Ja nyt musta pelasi tossa vaan rohkeasti kuule B5. Ja nyt tässä se, että tässä voi olla valkealla edelleen heikkousta A2, mutta mustalla voi olla sitten heikkous C6. Kumpi niistä on isompi heikkous. Ja sitten toisaalta täällä on tämmönen ruutu kuin C4 täällä. Ja jos musta saa sinne joskus tornissa C4, niin se voi olla aika hyväkin paikka siellä. Daami C5 tulla painasta tätä C6, ja nyt se pitää suojata. Suojattiin täältä torni FC8, torni B2 ja sitten oli G6. Torni C2. Ja nyt jos ei oikein valkea, pääsi oikein eteen mitenkään. Musta nyt otti tässä varman päälle, tässä ihan jossakin. Niin kun ajatellaan höpömuunema daami C7, niin sitten valkea voittaa, kun täällä on tämä kiinnitys. Mutta jos daami ei ole menossa tuonne C-linjalle todellakaan, eikä pitäisikö mennä, niin tässä on valkea kyllä vaikea keksiä, miten tässä niin edistytään. Mustalla on kuitenkin ehkä tämä torni A4, torni C4 kuvio, joka tuntuisi, että se jotenkin peli vähän niin venisi jonnekin suuntaan järkevään. Mutta tuli torni A6, ja sitten tässä voisi pelata nyt E4. Tämä on ihan mielenkiintoinen. Idea on se, että jos se syödään, niin sitten pelataan vaan D5 ja yrittää hyötyä tästä C-linjan kiinnityksestä. Tässä tietokone sanoi, että tämä on aika tasainen tämä asema. Mutta E4 ei ole pakko lyödä, voi pelata myös torni E8. Sitten jos lyödään, daamilla lyö, daami. Nyt tässä on silleen, että tässä on nämä 4 sotilasta, molemmilla 2 sotilaita, jotka on heikkoja. Ja tässä ei oikein pysty mitään etua kumpikaan tässä oikein saamaan. No. Pelissä tuli daami B4, pikkasen jotenkin outo. Ehkä ideana on se, että tuodaan torni tonne edelle, sitten toista tornia vähän eteenpäin. Daami koukataan tuolta B1 kautta tonne alariville ja yritetään painostaa ja sitten mahdollisesti lyödä näitä jotain muita. Mutta siinä kyllä kestää aikaa. Ja musta on kuitenkin tää torni A4 siitä, joka on oikein mukava. Ja nyt pitäisi mennä varmaan takas sinne C5, torni C4, lyönti. Tai siis ei tuo lyönti nyt ehkä ollut pakollinen, mutta kuitenkin jos tällainen asema tulee, niin tässä valkea voi pata A4, ja kun siellä on hyvä kuningatar-asema, niin tää on aika tasasta kuitenkin. Eli täältä voi tulla vaikka H6 tai näin tehdä kuninkaalle reittiin, niin torni B1, ja tää asema on aika tasasta. Lyönti, daami lyö, torni ehkä A8, ja sitten mennään. Kyllä tämä tietysti musta näyttää kivemmat, sillä on vapaa sotilas, mutta tämä on aika tasan siitä huolimatta. Tuli tämmöinen daami B3, nyt tässä se ongelma, että tämä daami on paljon huonommin sijoittautunut täällä B3, kun C5, kun tuli torni C4. Nyt ei periaatteessa haluttaisi ehkä lyödä, mustalle jää tuettu vapaa sotilas. Mutta toisaalta jos ei me lyödä ja lähdetään vaikka karkkuun tai jotain, niin musta voi tulla tätä A-linjaa pitkin ja
ikävä. Niin valkea päätti lyödä, D:llä lyödään ja nyt tässä on niinku ruutuja mihin voi mennä tai siis nyt tää on niinku vapaa sotilas, mikä sellainen olikaan, sellainen sotilas, että koska näissä keltaisella maalatuilla ruudulla ei ole valkean sotilaita, niin tästä on periaatteessa suora pääsy korotukseen. Ja valkeen pitää käyttää näitä muita nappuloita estääkseen. Tää on nyt aika iso etu jo mustalle, koska se on aina tossa valmiina toi vapaa sotilas etenemään. Ja nyt tässä on tämmönen ihan mielenkiintoinen vaihtoehto, että olisi ollut C5. Sillä idealla, että jos se lyödään, niin kuningatar pääsee tänne sisään. Mutta se ei ole mikään selvä juttu. Tässä voi palata valkea jopa C6. Ja sen jälkeen voidaan lähteä jopa B5 uhkailemaan ja näin. Mutta kyllä tämä nyt valkeelle on, mustalle olisi parempi. No, tämäkin, mutta daami netissä on silleen hyvä. Otetaan varman päälle ja otetaan pois tuo daami C5, että se ei nyt sieltä ole tulossa minnekään. Valke yrittää vähän koukkii täältä, mutta torni B8, ideana daami B7. Luultavasti, että vaihdellaan kuningatarta. Ja nyt tässä, kun torni, tai toi B5 on hyvin suojattu, niin voi palata C5. Sitähän ei voi syödä, koska täältä tulee daamishakkihaarukka. Ja ei se syötykään, tuli torni D2. Ja nyt tässä on se, että mustalla on kaksi aika mukavaa sotilasta täällä. Ja tästä pääsee niin kuin C-linjalta tukemaan. Nyt jos olisi tullut daami C6, niin tää olisi mennyt eteenpäin tämä sotilas. Ja jos sitä yrittää niin kuin estellä, niin sitten voidaan pelata joko torni C8 tai sitten daami A8, että tullaan tuolta kautta sisään sitten. Mutta tässä on tämmönen, että jos valkea pelastaa tornisakin, D8 vaihdetaan, daami D4 shakki, F6, niin mustan kuningatar on niin hyvin tässä sijoittautunut, niin se tukee näitä sotilaita ja etenkin C-sotilaan etenemistä niin hyvin, niin musta on ihan voittamassa. Jos daami menee tukkimaan C-sotilasta, niin me voidaan pelata vaan B4. Ja sitten tämä sotilas vaan menee läpi. Täällä ei ole valkeilla mitään vaarallisia shakkiruutuja, kun tämä mustan kuningatar on ylivoimassa asemassa. Eli täältä saa yhden shakin tuolta E7, mutta sen jälkeen niin shakit alkaa loppua kohta. Ja jos tulee täältä D8, niin sitten kunkku F7 jälkeen, niin shakit vähän niin kuin loppuu. Ja musta matkalla voittoon. Tässä ei auta, vaikka toi kuningatar pääsisikö tänne alle, koska musta voi palata daami C4 ja sitten tulee joko täältä kautta tai sitten joskus jopa lyödä toi A2 pois ja daami B1 ja nämä ruudut B1 ja D1 tulee mustan daamilla olemaan voittokkaita. Tää olisi ollut nyt aika hyvä. Tää daami C6, mutta tuli tämmönen daami B7, joka ei ole ihan niin tehokas. Nyt valkea olisi voinut shakata ja tehdä daamishakin ja nyt kysymys kuuluu, miten sitä esitetään shakkeja ja jos tulee F6, niin tämä daami C5 on yllättävän ärsyttävä, koska näin kumpikaan ei voi mennä eteenpäin. Musta daami on pikkasen jotenkin huonosuudussa ja kumpikaan ei voi edistyä, koska toinen tippuu, sitten jos toinen edistyy, niin tämä on hieman yllättäen ihan tasa-asema. Se on kyllä hieman yllättävää. Tässä ei pysty musta edistyä, kun valkeen kuningatar on niin hyviä mahdollisuuksia tehdä sitten. On mahdollisuus tehdä sitten noita shakkeja ja kuningasta ajaa tuolta pois. Jos daami tulee tänne näin, niin siitä vaan tuu. Ja tässä ei nyt vaan pysty musta oikein edistymään. No, tuli daami B4. Paljon huonompi, tai mun mielestä huonompi. Ja nyt tuossa oli ihan opettava, että torni C8. Ja nyt seisottumassa tietenkin eteenpäin. Jos tästä pelaisi daami C3, niin B4 voi tulla. Ja nyt kun torni suojaa tätä C4, niin me ei voida daamilla sitä tietenkään lyödä, eikä tornillakaan, kun kuningat on uhattuna. Sen takia musta on voittamassa. Ja jos tässä tulee torni D1, C3, torni C1, niin mustalla on torni C4. Ja sitten päästään pelaamaan daami C6 ja sitten tulee B4 ja musta on hyvin hyvässä asemassa. Tuli daami C7, mutta musta on laittu daami tänne C-linjalle. Se ei ole niin hyvä, koska nyt tässä muunelmassa, jos tulisi se C3, niin ei ole tuota daami C4. Niin ei päästä sitä daamia ajaa pois. Ja tässä on kyllä hyvä siitä torni D8, joka ideana tehdä tuota mattia, koska daami
hakkaa myös tätä H2-ruutua, niin tämä on vähän ikävä, että jos tulee G3, joka näyttäisi kivemmalta valkeelle, niin daami C6 on hyvin ärsyttävä, koska edelleenkin estettäisiin se matti. Tai uhkaa tuota mattia, niin ei voida, ei näe tipu nämä sotilat ollenkaan, ja tämä on mustalle erittäin hyvä. F4 on vähemmän hyvä mustalle, mutta sekin on hyvä. Musta voi pelata torni D3 ja daamilla tulla C6. Nyt tässä on valkeelle oikein liiku paljon mikään. Hyvin opettavaista se, että miksi tämä on huono. Se on huono, erittäin opettavaista sen takia, että voi tulla shakki täältä. Näyttää vähän hassulta, sen voi lyödä, mutta nyt tulisi tämä daamishakki. Ja nyt tämä toimii todella hyvin mustalle. Ja musta on viemässä väriänsä voittoon täältä. Näin menee nämä nappulat. Daami B2 ja alkaa mennä sotilasta läpi. Eli tämä C3 olisi ollut the way to go. Mutta musta pelasi torni D8, joka ei ole niin hyvä. Valkoinen vaihto ja sitten valkoinen löytyy B5 pois. Nyt musta luottaa siihen, että toi C-sotilas menee eteenpäin. Mutta musta on ensin pitänyt tämä kuningatar parantaa sen ruutua. Ja se olisi voinut tehdä täältä kaksi shakkiin. Tuoda se tähän D6, jossa se on paljon paremmin sijoittautunut. Ja etenkin ottaa näitä tätä diagonaalia tuolta valkeen kuningattarelta pois. Että se ei pääse tuonne keltaiselle diagonaalille mukaan, niin tässä on sitten mustalla kyllä etua. Mutta tämä on yllättävän hankala pelata. Tässä ei pääse oikein, kun tämä on nimenomaan C3 tämä sotilas, eikä C2, niin musta ei oikein pääse niinku tukemaan. Jos se pelaa tämän dame B4, joka näyttää luonnolliselta, niin valkea vaihtaa diagonaalia tai tätä linjaa, D-linjaa, ja on tulos D8 sakkailee ja D4 sitten taas sakkailee ja sitten yrittää tehdä ikusakkia. Ja tietokone sanoo tylysti, että tasa-asema. Eli se ikusakki varmaan jopa voisi toimia. Mutta tuli C3 heti. Tämä pitäisi päättyä aika lailla tasa-asemaan. Daami B3 olisi ollut kanssa ehkä jopa vielä parempi. Tässä tulee daami C7, eli sitten vain daami C2 laitossa. Ollaan tässä. Ja sitten taas jos tulee daami D3, niin sitten voidaan itse asiassa vaan vielä sotilaallakin eteenpäin, että tässä ei pysty edistyä, kun tuo daami on suissa. Ja jos tulee sitten daami D2, niin sitten taas ruvetaan tekemään ikuista sakkia. Kun tuli daami C6, daami shakki C2, ja nyt tää on niinku tasapeli. Tää ainakin pitäisi olla tasapeli. Tää on tasapeli silleen, että alkee tekee shakki E8, oli tärkeää E8. C8 olisi tosi huono, koska me ei saada oikein hyviä jatkosakkia. Eli näissä pitää aina katsoa, että saadaanko me hyviä jatkosakkeja, niin me saadaan E5 hyvä jatkosakki. Musta kun yritti tulla H6, mutta sieltä tulee uusi shakki ja nyt ei voi laittaa G5 väliin eikä tietenkään laitettukaan. Täältä tuli se käytännössä matti ja itse asiassa onkin matti. Eli tänne ei voi tulla matti ja sitten taas daamilyönti, niin oikein se hävii muutenkin, mutta täältä tulee silti matti. Niin sieltä tulee F6 matti. Muista saa korotettu daamin, mutta valkea tekee matti. Hauska. Niin, kunku tuli takaisin ja nyt tämä pitäisi päättyä tasapeliin. Nyt kunku F8 tuli daami C5 shakki, joka ei ollut hyvä. Vaan nyt olisi pitänyt vaan pelata tuo B8 shakki tai H8 shakki. Molemmissa on yhteistä se, että pakotetaan kunkku E7, jonka jälkeen daami E5 jälkeen tämä pitäisi olla tasan. Daami B5 shakki, toi valkee vaan jatkaa näitä shakkeen tekemistä. Mutta nyt kun tuli daami C5 shakki, niin kunkku voisi tulla hieman yllättäen G8. Ja nyt me ei päästä E8, ja jos me tullaan tätä C8, niin tämä daami C3 shakki, kun me ei nyt päästä tosiaan tuonne E5 enää, niin kun tämän jälkeen niin musta on taas voittamassa, koska ei ole enää shakkia. Tai ainakaan tällä hetkellä ei ole shakkia. Tämä pitäisi olla. Tässä oli itse asiassa aika hauska muunnelma sellainen, että tässä tulee daami C5, korotus, shakki, F6, F4 shakki, ja sitten daami shakki, pienellä sakki, niin nyt pitää musta nuorata kuningatar. Ja nyt on molemmilta sitten kuningattaret taas laudalla, mutta toi mustan kuningassa sen verran hyvin, että tää on mustan iso etu. Eli musta voi uhata joskus mattia ja toi E3 ja F4 sotilat on hyvin vaarassa tippua. Mutta tää olisi ollut aika jännä, jos tälle olisi mennyt. Kunkku G8, mutta tuli kunkku E8 ja nyt tää pitäisi olla taas tasapeli. Tämä mennessä tasapeliä kohti todellakin, jos nyt valkea pelaisi daami C4 shakki, niin tämä on tasapeli. Tässä on tällainen
muunnelma yksi, että jos tää kunkku lähtee täältä valumaan kohti tänne kuningatar puolta, niin se ei sieltä oikein pääse minnekään. Niin kuin ei se nyt pääsekään tosiaan mihinkään tässä. Katsotaan nyt tää shakki tonne, daami shakki, niin ei se nyt pääse oikein edistymään. Tässä on se, että vaikka se pääsisikin tonne, katsotaan. Niin, no ei se nyt kyllä pääse, mutta vaikka se pääsisi, sanotaanko nyt C4, no sinnehän se voidaan vaikka päästäkin, jos me start sakataan ja pääsee C4. Niin vaikka se pääsisi tähän asemaan, niin tämäkin on tasapeli, koska daami B3 shakki voi tehdä ja solttu suojaa, eli se ei tule pääse tänne sisään mitenkään, jos sotilas ottaa ton. Nämä on niinku tasapelejä, nämä ikuinen shakki. Tässä on ollut pitkä peli, 46 siitoa pelattu ja nyt valkea teki siirron, joka häviää suoraan. Ja se on daami C6 shakki. Ja nyt se häviää, minkä takia? Koska musta saa vaihdettua kuningattaret niin, että sit toi musta teki daamilla shakin. Ja nyt on pakko vaihtaa kuningattaret ja nyt valkoinen tässä asemassa luovutti, koska tässä sotilaiden kilpajuoksussa niin musta on aika lailla niin kuin nopeampi. Tiukka peli, se ratkesi vasta tähän daami seinällä shakin puutteeseen. Niin sieltä shakki. Niin olisi pitänyt peli päättyä Eino Pölkin ja Anton Impivaran välillä tasaan. Eli tää oli tosiaan tiukka peli Koulusta ja SM:stä B-ryhmästä. Ja tässä on voittajista. No katsotaan ensin toi tulokset tähän väliin ensin. Eli Anton Impivaara lopulta sitten voitti mestaruuden. Sai 6 pistettä 7-2 tasapeliä. Pelasi tasan myös Arni Pirin kanssa. Ja sitten tosiaan Anton Sinitsynin kanssa myös tasan. Sitten voitti kaikki muut pelit. Ja Einan pelin tosiaan päättyi 5. kierroksella. Ja näin Anton voitti mestaruuden, onnittelut sen Turkuun. Ja käsittääkseni ensimmäinen kuitenkin tämmönen Koulusten SM-kulta hänelle. Hienoa. Eino Pölkki tuli jaetulle toiselle ja voitikin vertailussa Miska Moision. Ja näin ollen niin sekä Anton Impivaara että Eino Pölkillä sit siinä vaiheessa, kun tiedetään milloin ja missä on Koulusten henkilökohtaiset PM-kisat, niin heillä lienee edustusoikeus sitten Norjassa edustaa Suomea. Ja Miskan jälkeen sitten Arni Piri oli 4. ja Aku Halonen 5. ja vielä otetaan tuossa Arni Ödner 6. Ja Anton Sinitsy, joka on monesti voittanut mitalleja, niin jäi nyt tällä kertaa 7. ja Valtteri Sokka, joka kiva oli nähdä pitkästä aikaa, niin oli sitten 8. ja 24 pelaajaa oli. Ja tyttöjen mestaruus meni Lidialle. Anna Lebedeva oli toinen ja jopa lehdistössä tituleerattu superlahjakkuus Salli Nguyen oli sitten kolmas. Mutta hyvä, että oli tyttöjä kolmissa, tai vähintään kolme, taisi siellä oli enemmänkin. Näin, tässä katsotaan vielä mitallistien kuvat. Eli tässä on mitallistit. Eli keskellä Antoni Impivaara, vasemmalla puolella Eino Pölkki pisimpänä. Hyvällä ryhdillä, hyvä niin, Veino, ja oikealla Miska Moisia, joka on tuolta Tampereen suunnalta myöskin. Tai tässä oli tavallaan niin kuin voitto meni Turkuun, hopeamitalli meni tuonne Vantaalle ja pronssi Tampereelle. Hyvä, että on monissa eri ikäsarjoissa eri puolta Suomia kovia pelaajia. Kiitos tästä, kun olitte siellä, ja nyt te saatte peukuttaa. Ensi perjantaina pyrin katsoa vielä A-ryhmän voittajan peliesitykseen. Ja muuten niin Saulin YouTube-kanavalla tulee nyt joulukuussa näitä jouluaattoon asti näitä joulukalentereita. Muistakaa käydä katsomassa ja peukuttamassa myös niitäkin videoita. Kiitos ja moi moi!